A mitä ei oo? Ei oo järvi vielä edes jää. Ei se mitään, siitä se lähtee. Joo. Mites tässä soudet? Tätä menee työtämään. Kaksi, yksi lähti pois. Vittu, kyllähän tämmöinen tenevaa on. Risto laittoi, että moi, mut vielä oikein tiedä, miten tää vastataan siihen. Sanot, että terve. Risto on ainoa. Terve, Risto! Eikö se ole hienoa tää jäänmurtaja? Laittaa, pistäkää hyvä otsikko. Mitenköhän sinne laitetaan otsikko? Ei täällä enää kuin yksi. Risto ainoa. Mä voin souttaakin. Vai miten? Ja voin tästä souvalle. Kokeile siellä, kato siellä miten sä saat sen. Joo. Ensin kaljaa. Otit sen enempää kuin kaksi pukkia. No siis, kolme, mä otin jo yhden mä jo. Ei se mitään, se on hyvä. Siellä sitä potkaa, mä voin juoda sitäkin. Eikö se ole kaunis päivä? Kalja voi loppua kesken, mutta potka ei loppu. Semmoset jäänmurtajat tänään. Niin, ja otsikko. Viisi katsojaa, mitäs tässä on? Tosta. Vaihda kameraa. Ei. Laittaa kuin hanskat käteen, mikä saatana kuuma kuin tuo. Ei oo joo. Onneksi on hyvä fipo. Ei tässä mitään otsikoita tarvii. Katsotaan, saataisko me toi GoPro pelaamaan, niin saisi tuonne veden allekin matskua. Tuo aurinko vaistaa ja kaikki. Sitten varmaan tulee tämmösiä lyhkäisiä lähetyksiä, että katsotaan, viritellään välillä vehkeitä ja kohta tuonne uimaan. Tuolla on kunnon verkot. Onkohan ne laittanut jäitä varten jo valmiiksi? Onko ne palloja päässä menetä? Niin on, katsotaan kanistereita tossa. En minä usko, että ne on niin päin. Ne on vaan merkannut ne kuntoon. Ne on vaikka pinnasta menee ne verkot, niin. Ne joutuu merkkään tolleen. Tuossahan ei oo mitään hirveä syvää. Ei. Jos ne on 3 metrin verkot, ne on melkein pohjassa, niin, hän joutuu kelluttamaan niitä. Onkohan kirkasta?
Ainakin nyt on ollut tyyntä. Kaislikko on mukavasti jäässä. Et onkohan tuolla hauet? Tuolla lipaalla. Pitää käy kattoo. Joo, nyt katkee tää lähetys. Kohta viritellään vehkeet. Lopeta lähetys. Kiitos. Mm-hmm.